Mura-mura hainen. Tästä se alkaa. Murkkujen esiin marssi. Mutta edessänne ei tänä iltana ole kuitenkaan mikään ihan perusmauri. Perusmauri. Kuljettaminen, kun se onnistuu, on mukavaa ja lapsena haaveilinkin rekkakuskin ammatista. Vaikka minusta ei rahtaria tullutkaan, olen elämässäni saanut kuljetella työkseni. Kuljetella työkseni? Murkku onkin aina nauttinut roolistaan perusduunarina. Kantanut oman kortensa kekoon ja pyrkinyt pitämään tonttinsa hoidossa. Mitäs tarkoittaa? Itsessään murkku ei ole oikein erityisen taitava missään. Kuten hyvä perusmurkku, olen monessa asiassa ihan ok. Mutta kehuisinko taitavaksi? No enpä oikeastaan. Toisaalta ehkä se onkin murkun go with the flow -asenne, joka on saanut hänet välillä eksymään saunapolkumarssilta kauas kotikeosta. Parasta muuten murkkuna olemisessa on iso berberi. Toimii tilanteessa kuin tilanteessa. Eli berberi tielle ja tila pois. Ilmeisesti, jos hän puhuu hänen berberistä, niin mekin voidaan puhua siitä. Totta kai voidaan puhua. Hänellä on, se berberi näkyy tänne asti. Siitä ei tavallaan voi olla ehkä puhua. Niin. Ei. Jag slår vid dem alla.